ja nyt juniorien Euroopan mestari. 4 vuotta sitten Fatima Whitbread, ennätyksensä tältä vuodelta 69-54. Erittäin hyvä heitto, noin 69 metriä lähelle omaa ennätystään vetäisee avauksellaan Fatima, ja hän vapautti varmaan kaikki omat paineensa tällä erinomaisella ensimmäisellä heitollaan. 69-14, aika lähelle omaa ennätystään heti ensimmäisellä kiskaisullaan. Maailmanennätysnainen, jolla paineita varmaan on. Kotikatsomo. Nyt jännätään. Ensimmäinen heitto menee vähän sivuun, mutta menee ihan mukavasti. Se varmaan vapauttaa tuota. Hänellä on hyvä tulos nyt ja tästä on helppo jatkaa. Hän menee kakkoseksi kilpailun tässä vaiheessa. 67-34. Toinen heittokierros ja ensimmäisellähän Tuulan heitto meni, kuten sanotaan, taivaan tuuliin. Se nousi niin korkealle, että tuuli otti siihen ja vain 50-50. Ja yli 60 metrin, ja näin vaikuttaa siltä, että myös Tuula Laaksalo selviytyisi 3:lle viimeiselle kierrokselle. 62-44. Viime vuoden Euroopan mestari Anna Veruli paransi heitto heitolta ja nousi 5:nnellä kierroksella 3:nneksi. Sen sijaan Tiina Lillakin heitot olivat jääneet odotettua lyhemmiksi. Suomalaisen maailmanennätysnaisen sisällä kiehui, hän tiesi hyvin mahdollisuutensa, kun hän valmistautui 5. heittoonsa. Tiina vetäisee. Erittäin korkea heitto. Nyt tulee jo pituuttakin hieman taas enemmän. Valkoista nousee. Ei mene kyllä Whitbreadin saakka, mutta suunnilleen sama kuin hänen parhaansa 67-34. Nyt alkaa löytyä taas heittovirrettä. Tiinalla on tämän jälkeen vielä yksi heitto jäljellä. Keihäänheiton naisten maailmanmestaruus ratkeaa heittovuorossa. Suomen Tiina Lillak, viimeinen yritys. Vetäisee pitkälle, nousee korkealle, keihäs kaartaa. Maailmanmestaruus Suomeen! Sinne lentää yli 70 metriä. Tiina juoksee ympäri kenttää. Hän on innoissaan. Tästä tuli hieno suoritus. Maailmanmestaruus Suomeen ja Tiina Lillak 70-82. Maailmanmestari Tiina Lillak Suomi. Thank you.